Olemme matkalla nytten Tallinnan keskustasta Latviaan. Etsimme tietä numero 2, joka vie meidät kohti Tartoa. Siellä on yksi mutka, josta käännymme kohti Viljantia. Ja sitten ajamme Valkaan. Ja sitten Smiltenen kautta lähelle Aluksnea. Ja siellä on Leninin pää. Meidän viimeinen tavoite on Leninin pää. Ja siellä Leninin päällä tänään iltaan. Ihanasti kulkee. Tien laidalla Etelä-Virossa. Missäs me nyt oikein ollaan? Mä oon askarellut. Te olikin tänne tehnyt jo valmiiksi nämä eväsleivät. Täällä on tämmönen munakaalileipä sinullekin ja tässä ole hyvä. Budjettimatkaaja tekee tosiaan valmiiksi, ettei tarvi miltä norjalaiselta huoltoasemalta ostaa mitään leipiä. Tää on tosi edullista. Mulla on täällä kylmää maitokahvia. Äskeisestä rakeita. Mitäs se ilmastonmuutos? Sä sanoit, että täällä paistaa aurinko. Kerro sanoa, että ei se ilmastonmuutos näy täällä näillä leveyspiireillä Virossa. No, Rostivirossa. Kerro sanoa, että ei se ilmastonmuutos näy täällä Latviassa näillä leveysasteilla. Muutamia tällaisia pikkuheittoja. Sä pidät tuossa kameraa paikallaan. Tässä on tosiaan... aina silloin tällöin pieniä heittoja. Ja tässä on tietysti taas tällaista latvialaista peltomaisemaa. Paikkoilta tää on ihan hyvää. On nyt ajettu koko päivä ja ollaan silti niin lähellä, tässä Itä-Latviassa, joka siis Aluksnen lähellä myös. Ja tää on vanha neuvostoarmeijan sotilastukikohta. Tässä on muun muassa tämmönen oikein kivan näköinen rakennus. Täällä on hieman tämmöstä post-apokalyptista meininkiä. Ja se etitään. Mitäs täällä? Tätä on tosi joku halvaa. Niin, tosta kohdasta on. Tää on kiva tällaista. Tää on elementti.
metallin keräykseen. Se on siitä varmaan vähän saanut rahaa. Ihan kokonaan. Mä tuun autosta. Tuun autosta. Mä tuun täältä. Pyöri. Päästiin perille. Automatka Latvia on päätöksessä. Tässä on pää. On niin sileitä ihoa. Haltsiani myös tässä poseroida. Voimme poseroida. Miltä se tuntuu? Miltä tuntuu olla nyt täällä Leninin päällä? Tää kaikki on pysyvää. Niinku tää.